Moi! Siis tois tämmönen tasapainospoltteri hoverboard-video, missä mä näytän miten tämmönen hoverboard toimii. Eka mä näytän, kun tässä on tämmöset jalkapaikat, mihin laitetaan jalat. Ja tässä on virta ja tämmönen juttu. Nyt mä näytän. Tässä on tämmöset renkaat myös. Ja sitten LED-valot tulee tuolla alla. Ja nyt mä näytän miten täällä mennään. Kun täällä työntää toisella jalalla, niin tää pyörii. Mutta sitten, kun laittaa molemmilla jalalla, niin tää menee eteenpäin. Mutta sitten kun laittaa taaksepäin, niin tää menee taaksepäin. Ja sitten voi tehdä kivaa juttuja. Kyllä tällä vain viihtyy. Ja nytten mä näytän, kun täällä on tämmöset tämmönen virtajohdon paikka, mihin se laitetaan, että tää voi latautua. Sitten tässä on käynnistysnappi. Kun sitä painaa, niin tää käynnistyy, ja kun painaa toisen kerran, niin tää sammuu. Näin. Ja moikka, tilatkaa meidän uusia videoita ja vanhempia videoita. Ja moikka!